Valtteri Torikka oli siinä siis Turun Filharmonisen orkesterin solistina ja Leif Segerstam kapellimestarina. Miltäs Valtteri kuulosti omaan korvaan? Mulla on aina vähän haastavaa kuunnella itseäni, mutta näin se tuppaa olemaan. Se on vähän oikein ottaa etäisyyttä. Mutta hyvältä kuulosti minun korvaan ainakin, eli sikäli ei mitään ongelmia. Ainakin sitten, niin kuin sanoit, niin Britanniassa ainakin lehdistö on pitänyt kovasti tästä levytyksestä, joten jotain on mennyt oikein. Niin. Ja levytyksestä puheen ollen, puhutaan tästä sun omasta levystäsi, eli Sydänalbumista nyt sitten seuraavaksi. Sehän koreilee siis tällä hetkellä tuolla virallisen albumilistan kolmospaikalla. Mistä tämä levytysprojekti sai alkunsa? Se oli tämän silloin tällöin mainitun televisio-ohjelman tähdet aikaan, kun mä kävin keskustelua Warner Music Finlandin kanssa, ja meillä oli ihan toinen ajatus levyn tekemisestä, ihan toinen projekti silloin. Mutta kun tässä viihdeohjelmassa kävi miten kävi, niin sitten me jotenkin haluttiin tehdä semmoinen niin kuin laadukas ja tasokas viihdealbumi, ja saatiin Jyväskylä Sinfonia mukaan ja kapellimestaris Ville Matvejev ja uudet sovitukset, ja haluttiin ihan satsata oikein kunnolla sitten siihen ja tehdä semmoinen tasokas jotenkin niin kuin, miten sanois, me ei niinkään ajateltu sitä, että mistä genrestä joku tietty kappale on, vaan jotenkin, että siitä levystä tulisi niin kuin kokonaisuutena yhtenäinen, että niinhän se on, että siinä on vähän sovituksia ultrapralta, mutta samaan aikaan Richard Wagnerin musiikkia yli 10%, että sillä lailla vähän erikoinen levy albumilistan top 10. ilman muuta erikoinen levy. Tuossa osittain avasitkin jo sitä, että miten näitä kappaleita valikoitui sitten tähän, mutta oliko teillä joku isompi valikoima kappale, josta sitten tiivistettiin tämä? No on niinku kysytty oikeastaan joka yhteydessä, ja mä niin sillä niinku ymmärränkin sen, mutta mä en osaa niinku ihan tarkkaan vastata. Et meillä oli tietty kappalevalikoima, mitä me niinku pohdiskeltiin. Mä toin itse siihen ehdotuksia, ja sitten levyyhtiön kautta tuli jotain, ja sitten tuli kapellimestarilta, orkesteriltakin ja sovittajilta, ja vähän sitten pohdittiin sitä, mutta mä koin, että ne pääosin kuitenkin kaikki oli mun itse niin kuin ehdottomia valitsemia, ja, mutta onneksi niitä listan ulkopuoleltakin sitten päätyi sitten levylle semmoisia kappaleita, mitä mä en koskaan ajatellut levyttäväni, esimerkiksi tämä Eerinin vanha sydänkappale, josta Mikko Hassinen, joka voitti viime vuonna teostopalkinnon vai tämän vuonna. Tästä elektrogeiteilevystä. Joo, kyllä. Niin hän teki siis aivan uskomattoman hienon sovituksen tästä. Ja tavallaan se lähtökohtaisesti ajatus, mitä mä halusin koko ajan korostaa kaikille, jotka oli mukana tässä levyn tekemisessä, että mä halusin siitä oman näköisen ja tuoda itselleni jotain uutta, jotain syvempää näihin kappaleisiin. Että mä pyrkiä niin kuin pääosin kaikissa kappaleissa siihen, että niistä tuli mun näköisiä ja mä voisin tuoda itselleni jotain uutta. Mutta samaan aikaisesti esimerkiksi, että levyllä on tämmöinen vähän pompeusi Osole Mio, niin siihen nyt ei hirveästi voi sillä lailla itseään, että se on hyvin standardikappale. Mutta juuri se, että siinä on hyvin laajasti eri musiikkityylejä ja sillä tavalla. Joo. Otetaan tässä seuraavaksi sitten tämmöinen pieni ajankohtainen musikaalikappale, että nyt tulee operan kummitusta, joka sitten tuolla kansallisoperassakin on parasta aikaa produktiossa. Saara Aalto on tässä mukana. Kuinka Saara päätyi mukana? No tunsin Saaran ennestään ja tiesin hänen kyvykkyytensä varsinkin tässä musikaali genressä, ja hän oli sitten, lähti ilomielin mukaan ja hän tuli jotenkin sitten oikeastaan ensimmäisenä tässä sitten ensimmäisenä nimenä niin kuin pinnalle, ja se oli kiva levytyskokemus kyllä Saaran kanssa. Valtteri, tuossa kiinnostavaa, tuossa kappaleen aikana mainitsit siitä, kun palatakseni vielä tähän levyn kokonaisuuteen, että kun valikoitte näitä kappaleita ja suunnittelitte, että miten tämä albumin kokonaisuus toimisi parhaiten, niin sanoit, että oli sitten kuitenkin yllättävän vaikea nimenomaan sitten näitä niin kuin perinteisiä klassisia operalauluja saada jotenkin istumaan siihen albumiin.
Johtuiko se tästä niin kuin, voisiko sanoa genderrajojen rikkovasta albumin luonteesta sitten? Kyllä se jossain määrin siitäkin johtui, mutta tavallaan, että tämä Wolframin laulu Iltatähdelle valikoitui tähän levylle, niin se oli kyllä meidän päällimmäisen listana. Et siinä oli myös ajateltiin Escamillo ja Scarpia ja kaikkea mahdollista, mutta jotenkin tämä koettiin niin kuin siihen jotenkin kokonaisuuteen niin kuin sulautuvaksi niin kuin oikealla tavalla, ja se haluttiin säästää levyn loppuun, että se tavallaan kohottaa sen tunnelman jotenkin tiettyyn pisteeseen. Esimerkiksi mun Aater-levyyhtiössä loistava muusikko Lasse Kurki, niin hän on ollut eniten juuri mehuissaan tästä Wagnerin kappaleesta tässä levyllä jotenkin, kun se on hänelle tuntematon tuotantoa vielä toistaiseksi. Ja jotenkin sitten me haluttiin lähestyä tätä niin kuin jotenkin myös vähän enemmän sillä lailla kehtolaulunomaisesti. Ja tähän, se sopii niin kuin tähän levyn kokonaisuuteen. Et tietysti jos ajattelee, että opera lavalla tämän kyseisen roolilaulaja ja tekisi siellä niin kuin orkesterin kanssa, niin totta kai se lähestyminen on täysin erilainen. Aivan. Kiinnostava yksityiskohta vaan mun mielestä tämä. Sä tulit tänne suoraan nenäpäiväohjelman harjoituksista. Kyllä. Mitäs nenäpäivänä nähdään Walterilta? Nenäpäivänä nähdään laulua tuolla Ylen nenäpäivälähetyksessä. Sen verran varmaan siitä voi kertoa, että kappaletta ei saa paljastaa, mutta siellä ohjelman loppupäässä kuitenkin on oma vuoro sitten. Minkälaista oli Ylen studioilla? Oliko kovakin hässäkkä päällä harjoituksessa? No kyllähän se, onko se nyt sitten, mitä se on 5 tunnin live-lähetys, niin kyllä siinä on varmaan aika paljon organisoitavaa. mutta siellähän on taas niin loistava bändi, että siellä on niin hyvissä käsissä. Että tietysti tällä niin kuin klassisena laulajana, niin tässä on tullut kaikenlaista uutta opittua tässä matkan varrella, että tutustuttua tämmöiseen korvamonitorointisysteemiin laulajana esimerkiksi, että se kuuntelu oman laulun suhteen muuttuu ja kaikenlaisia jänniä asioita, että tämä on ollut kyllä yhtä seikkailua tässä syksyä. Varmasti näin. Vielä tähän loppuun palataan vielä hetkeksi tuohon Sydän-albumiin. Sanoitkin tuossa jo jotain tästä, että millaista, mitenkä hämmentävää on nyt olla ikään kuin tuolla pop-listoilla myöskin, mutta tuleeko siitä nyt vielä jotain mieleen tässä, että kun nyt siellä albumilistan kärjessä yhtäkkiä ollaan. Osasitko millään tavalla odottaa tämmöistä? No mä itse henkilökohtaisesti koin, että tämän tyyppiselle ehkä artistille, että mä olen sillä lailla itse niin kuin musiikin kuluttajana kokenut, että semmoiselle, jos mä nyt muotoilen sen näin, että laadukkaalle viihdemusiikille on niin kuin tavallaan ollut silloin semmoinen slotti, että ollut, että mikä on mahdollista täyttää, niin jotenkin ehkä siinä mielessä olen ollut, niin kuin, olin oikeassa, että yleisö on sitten ottanut tämän albumin omakseen, mutta että se tapahtuu tällä tavalla, niin se on ollut kyllä häkellyttävää. Ja kun ollaan vielä tähän loppuun, tosiaan yksi kappale tältä Sydän-albumilta. Tämä on sun oma sävellys elokuun 16. Miten tämä kappale on syntynyt? Mä yritän nyt sitten jotenkin lyhennelle tämän tarinan, että mä tapasin silloin ohjelma-aikana ennen finaalikuvauksia viime keväänä tuon Jari Sillanpään, kävi ilmi, että meillä on sama syntymäpäivä ja hyvin savolainen tähtikartta ja tämä todennäköisyys jotain 1:58,000 tätä vastaavaa. Ja hän kutsui minusta Sadion konserttiinsa laulamaan ja sanoi, että meille pitää tilata yhteinen duetto sinne. Mutta sitten kävisikin sillä tavalla, että mulla tuli hirvittävän nopeasti tämä kappale, että mulla on biisin kirjoitustaustaa tuolta Hamasta menneisyydestä ennen klassista uraa, ja jotenkin sitten se kappale pulpahti pintaan, sävellyssanoitus tuli jotenkin itsestään, ja sitten päädyin esittämään tämän itsekseni sitten siellä ensimmäistä kertaa yhtyeen kanssa siellä stadionilla, ja sitten nyt tehtiin sinfoniorkesterille sovitus sitten siitä, ja huomasin kirjoittaneeni jotenkin hyvin henkilökohtaisen sanoituksen ja kappaleen, ja olen kyllä sillä lailla niin kuin tosi iloinen, että saatiin se mukaan levylle. Sen verran sosiaalista mediaa olen tuossa seurannut, että nimenomaan tämä biisi on ollut monelle se suosikkibiisi tältä levyltä. Tietysti se antaa mulle semmoista niin kuin kannustinta siitä, että kannattaa ehkä jatkaa tuota biisin kirjoittamista. Ja, no, kuka tietää, ehkä tulevaisuudessa sitten tulee lisää
sitä omaa tuotantoa. Niin. Ehkä se juuri se henkilökohtaisuus tässä puree sitten. Niin, kuka ehkä se tulee sitten eri tavalla lähelle. Se voi olla, ja otetaan selvää. Kuunnellaan vielä tähän haastattelun päätteeksi Valtteri Torikan oma kappale elokuun 16. Sydän albumilta ja Jyväskylän Sinfonia Ville Matt VF kapellimestarina. Valtteri, suunnattomat kiitokset, että pääsit vieraaksi. Kiitos, että sain tulla Radio Klassikkiin.